Nyt on videolla. Otti heti kiinni kun nähti, että... Kato! Tämä on kunnon kala, se on siinä lähellä teitä. Ei ole haavia. Ei oo haavi. Eikö sitä poltit? Niinhän se kävi, mutta se pitää ne väsyttää ja ottaa sitten kädelle. Niinhän se otetaan nyt. Ollaan vetken päällä, niin täällä on helppo väsyä. Me ei tiedä perkele miten se on kiinni. Aivan se kuitenkin. Oh. Semmonen kylki sillä ainakin, mutta tää hauki ei ainakaan. Kato! Kato! Tämä on iso paja. Kato kun oikein aaltoili. Veluvaro, jota ei sinun siimaa. Voi pirmota siimata ylös tuota. Mitä se on? Komiaa kala. On perhana, tämä on merkattu kala vielä. Täällä on pörstössä. Kato! Äläpä kato tämän äkkiä tämän pois, niin saan se kuvaa. Saa videota. Minun pitää vähän valmistaa. Yritä saada se väsymään tässä. Nyt tulee muuten hyvä video. Harvoin tämmöisiä videoita saa. Kato, kun tämähän on kiloinen aina. Oi saatana. Herranen aika tuo yksi. Pikkusen kiinni vaan. Nyt ei saa päästä. Kato. Yritetään saada väsymään. Nyt se rupeaa jo väsymään. Iskasta. Ei saatana. Ei, se on liukas. Mutta vielä on kiinni. Vielä on kiinni. On kiinni. Antaa väsyä. Joo, on väsyttää, vaan rauhassa. Ottaa kituusista, ei saa tuosta pyrstöstä, sillä on niin pieni tuo. Ei pysy millään kädessä. Ei se pysy. Ollaanko jo liian eteen? Joo, vaan äiti. Liian rampa. Otas me käännä. Pyörähetään toiseen. Ei perkele. Kaatuu meidän kanotti saada. Eikö meidäkin ole väsyessä? Onpa iso kala. No nyt rupeaa kyllä. Elää helkatti päästä kiinni. Sitten olisi joku vähän. Hyvä, nyt. Ei, saatana. Eihän sillä on niin paksu tuo selkä, niin eihän me saa sitä kiinni. Oota. Käännä toisinpäin tämä sen. Saadaan sillä ei väsy, että saadaan tuo pää ylös. Ja saa tuonne kituusien väliin. Siitä saat sormet sinne vaan, kun lyö itse pois. Se nyt karkaa, niin kyllä harmittaa. No joo. Me iltapala menee siinä. Ei karkka. Oh niin, se on siinä. Herranen ai. Hei saakin. No, voitto on siinä. Nyt ei päästetä enää venneestä karkkaan. Ja saatiin vielä hyvää videota se. Lyö sillä jollakin. Tämä, Lyö jollakin kapulalla. otappa niin puhistan saman. Joo. Kattokaako miten vähän kiinni oli. Oi hyväkö saatti. Yllättävää miten tuossa kivenkostetta nähtiin, että joku siinä kävi, niin Joo. joku iso kala on. Joo. Otti heti kiinni. Heti otti, joo. Ja pikku vilikku. Joo, siihen samaan millä mies sai eilenkin. Joo. Otto. Lotto se aina on paras. Kyllä. Katso. Tuossa, katso. Katso, on tosi komi. Voi perhana. Tuolla kalapuolella. Meillä on tilliä. Paiste.